Onderhuollon kankaan, että saattiin. Piti tulla taas vähän maistelee tänne, niin tämmöstä vanhaa tuttua keisaria, eli uusiin vaatteisiin pukettua. Nyt on oikein ollut plenttaamaan tätä, kun tää on ekovehnää. Se on mikseri varmaan kohillaan. Ei se mitään maistanut. No ei se sotkettu kardemummumaitu tässäkään, mutta ei kun kauppaa ja ostamaan.